Vaikka päivä ei paistakaan tänne Länsi-Savon syövereihin miesten huoneeseen kyhättyyn laadukkaaseen podcast-studioon, niin tuolla ulkona aurinko kuitenkin nousi myös presidentti Stubbin vierailun jälkeen. Muun muassa tätä me ihmetellään täällä 50 podcastissa tällä viikolla. Tervetuloa linjoille. 50. Se on semmoista. Kyllä Maar, tänäkin perjantaina Länsi-Savon podcast-studiossa tuttuun tapaan Tommi sekä Ali. Mitäs meillä on Ali tällä viikolla ohjelmassa? No sehän on aina kysymysmerkki alla tässä vaiheessa jaksoa, mutta Mikkelin ankeimista kaduista puhutaan ainakin, osallistuvasta budjetoinnista, mikromarkkinoista, Fast Shopista, joka vältti konkurssia, ja onpa tuolla paljon muutakin juttua luvassa. Mainiota. Vanhalla kun on Kuustillakin riitti tällä viikolla hommaa, niin lähdetäänpä oikeastaan ensimmäisenä niiden pariin. Kusti polkee. Tässä kohtaahan me palataan viime viikkoon ja vilkaistaan, että minkälaista ajatusta jakso herätti. Ja kyllähän tuolla eniten selkeästi palautetta aiheutti keskustelumme kasvisruuasta ja siitä, että EU-komissiolla oli suunnitelmia kieltää muun muassa kasvismakkaran tai kasvisnakin nimen käyttäminen. Innolla jäämme odottamaan komission ehdotuksia korvaaviksi termeiksi, mutta niitä ei vielä tässä vaiheessa kuulunut. Teiltä sen sijaan tuli pari ehdotusta. N-nimimerkki laittoi Spotifyssa, että olipas erityisen hyvä jakso. Loppu piti toki kuunnella uusiksi, koska podcast toimittaa mulla iltasadun virkaa, kuten ilmeisesti monella muullakin. Ilahdutti, kun rohkenitte sivuta lihansyötiteemaa. Mielestäni makkara ja pihvi viittaavat enemmän tuotteen muotoon kuin siihen, että sen on ehdottomasti sisällettävä ripaus kuolemaa ja kärsimystä. Somessa pohdittiinkin, että jos vegenakki on jatkossa vihertanko, voisiko lihamakkara olla sitten vastaavasti vaikka sianpers, suoli, mössö. Ihan hyvä ehdotus. Kyllä. Tämä kyllä nyt sitten herätti omankin mielenkiinnon tämä nimenomaan makkaraan liittyvä keskustelu, että esimerkiksi merimakkara, sellainen örkkihän löytyy tuolta syvyyksistä, niin OG-makkara. Niin pitäisikö nyt sitten merimakkarankin nimi kieltää? Tai toisaalta sehän sisältää lihaa tai jonkinlaista iljötä. En tiedä, lasketaanko tämä siihen. Sanoin sitä tuossa jakson aikana, että mikä se niin kuin haitta tästä on, että on vaikkapa se etumäärä kasvis siinä makkarassa. Ja en itse nähnyt siinä oikeastaan mitään semmoista niin kuin positiivista, mitä tämä uusi komissioehdotus voisi pitää sisällään, mutta kyllä tuolta Facebookista sitten löytyy kavereilta muun muassa tämmöinen päivitys, että EU:n yksi parhaista ja konkreettisimmista linjauksista. Itselläni kävi kerran vahinko, kun ostin kiireessä pihvejä, jotka päätyivät kompostiin. Ja pihvejä oli lainausmerkeissä. Kyllä. Ja kommenteissa joku komppaa, että oli kerran epähuomiossa ostanut kasvisruokaa ja päivä meni pilalle. Ja Suuret on murheet. Kyllä. Et yhden kerran ostin vahingossa kasvisruokaa. Piti heittää äkkiä kompostiin ennen kuin naapuri huomaa. No nimenomaan. Mietin tätä niin kuin omalla kohdalla, niin kuin en tosiaan syö possua. Että kuule uskokkaan, miten monessa asiassa on possua, vaikka sitä ei uskoisi. Et esimerkiksi ostat kanamakkaraa, niin kyllä sinne on possua työnnetty sekaan, tai ainakin possun suoleen on tehty se makkara. Niin jotenkin en itse näe hirveän vaikeana sitä, että katsot, että mitä se paketti pitää sisällään. Ei tarvitse edes tuoteselosteeseen asti mennä, mutta jos lukee vaikka sen nimen silleen kerran, että mitä siinä oikeasti lukee. Kyllä. Aika monessa karkissahan löytyy kanssa possua tärkeästi. Kyllä, liivatteen muodossa. Joo. Mutta kovasti puhuttava keskustelu selkeästi. Joo. Myös viikon köpsä-kategorian piikkipaikan organisaatiosta lähetettiin viestiä podiin ja sanottiin, että viime jakson kasvisruokaläpät kyllä osuu ja upposi aika hyvin tämmöiseen lakto-ovo-vegetaristiin. Erityisen hyvin naurattele Mikkeliähän tämä asia ei juurikaan koske osuus. Kyllä. Et muualla saattaa vaikuttaa esimerkiksi lounaspaikoissa, mutta täällä ei ole näkynyt tähän mennessäkään. Kyllä. Instagramin puolella Anna puolestaan laittoi toissa jaksoon liittyvää viestiä ja kirjoitteli, että salilla nauradin ääneen teidän Murdagens ruotsalaisen isoäidin lihapulla vitsille. Vieressä oleva mieshenkilö ilmeisesti luuli, että nauradin hänelle ja lähti pois. Kiitos ehkä yhdestä maailman hauskimmasta podcastista. Aika mainio viesti Annalta ja kiitoksia tästä. Se on välillä ihan kiva kuulla positiivista viestiä ja palautetta. Tuossa viime viikolla nimittäin oli pikkasen uskoloppua. Monelta me lopetettiin Tommi nauhoitukset silloin viime viikolla. Joskus 7:30 maissa. Siitä lähdin himaa, leikkasin siis koko ajan jaksoa ja lopulta 7:30 aamulla oli
jakso siinä muodossa pihalla, kun sen pitikin olla. Eli Spotify kanssa oli vähän ongelmia, läppäri kanssa oli vähän ongelmia, niin kyllä siinä kun päälle 12 tuntia jaksoa vääntää kasaan, niin tämmöinen positiivinen palaute niin jotenkin tuntuu erityisen hyvältä, että ei ihan turhaa hirveässä tuskissa aamuun asti tekemässä hommia. Hyvä oli, sinä ansaitset kaikki ruusut. Kiitos paljon. Sen voisi sanoa tuolta Instagramin puolelta, että jos et vielä seuraa meitä, niin kannattaa seurata. On nimittäin kovasti tässä tehty videoita sinne päin. Tuossa tein viestikeskuslokkiin liittyen nyt viime video ja joka viikko yrittänyt sinnekin jotakin matskua laitella, niin pistäkäähän seurantaa sieltäkin. 501 podcast hiipii tietoisuuteesi joka kanavaa pitkin. Mikkeli Männä viikolla. Mutta mennäänpä itse asiaan. Itse ylipäällikkö viimein saapui tänne Mikkeliin ja kyllä oli kaupunki sekaisin ja Tommihan juoksi tuolla pitkin kaupunkia koko päivä Stubbin perässä. Joo, eka kertaa toimittajan urallani pääsin tämmöiselle niin sanotulle kyttäyskeikalle, eli lähdettiin tuonne Karkialammalle Vuorolan Kirstin kanssa toimittajakollegan ja sinne mentiin odottelemaan, että josko vilaus nähtäisiin tästä ylipäälliköstä. No näittekö vilausta? Kyllä siinä kun puoli tuntia päivysteltiin ja sotilaspoliisit oli käynyt kyselemässä, että ketäs olette ja millä asialla, niin sitten ensin alkoi helikoptereiden jyly ja 2 semmoista kopteria siellä pyöri hetken aikaa ympäri Karkialampea ja varmisti alueen turvallisuutta ja sen jälkeen porhalsi auto saattue läpi toisen meitä kauempana olevan portin ja täyttä vauhtia päämajan syövereihin. Itse pääjohtajasta ei näkynyt vilaustakaan tummennettujen lasien takaa, mutta ehkä hän jossain näissä ajoneuvoissa matkaa teki. Myöhempi ohjelma oli sitten vähän vähemmän salaista ja presidentti lähti ensimmäiseksi tonne Saimaanportin koululle ja siellä pienet oppilaat heiluttelivat Suomen lippuja ja kyselivät, että onko PV vai Manki presidentin suosikkimopo ja muuta. Kysykö tällaisen? Kyllä kuulemma kysy. Oikein. En tiedä mikä oli vastaus, mutta homma jatkui ihan kaiken kansan eteen kauppakeskus Stellaan, mistä oli yleisötilaisuus ja väkeä ehkä saman verran kuin taannoissa Pipsapossun ja Jyrin vierailussa. Molemmat samantyyppisiä vetona oli. Kyllä. Historiallinen vierailu tässä kohtaa. Kyllähän edelliset presidentitkin ovat täällä käyneet. Länkkäri teki oikein koostetta näistä. Muun muassa Sauli Niinistö kävi Mikkelissä tammikuussa 2018 ja kyllä Tarja Haloninkin on täällä nähty aika tuossa vastikään Mikkeli työväen näyttämöpäivillä Pentti Kainalossa. Mutta mihinkäs sitten presidentin päivä eteni? Sitten lähdettiin ihan todelliseen herrakerhoon, nimittäin yläkertaan Mikkelin klubille, missä tämä muistettiin mainita muutamaan kertaan, niin Mannerheim Mikkelin suojeluspyhimys lounasti 1500 kertaa. Oho. Tämmöisessä tilassa järjestettiin sitten tiedotustilaisuus medialle. Siellä oli Länkkärin lisäksi muitakin suuria medioita Suomesta, niin kuin MTV3 ja Yle ja tämmöistä. Ja kysyitte heti, että onko PV vai Manki presidentin lempimopo. Täällä oli vähän nihkeämpää tuo kysely. En tiedä mikä oli syy, mutta esimerkiksi Elina Partio, joka kävi viime viikolla meidänkin vieraana täällä podissa, niin sai yhden kysymyksen kysyä presidentiltä. Okei. Okay. Oli jo pajatso tyhjennetty niiden koululaisten kanssa. niin, kaikki tärkeät kysymykset oli jo käsitelty. Joo, kuka sitä politiikkaa enää tuohon aikaan jaksaa vatvoa 3 jälkeen? Näinpä. Siinä on kaikki energia mennyt mikkomarkkinoiden kiertämiseen ja muuhun, niin ei sitä siinä vaiheessa enää jaksa. Kyllä. Mietiskelin tuossa semmoista hommaa, kun vuosi taisi olla, olisiko ollut 2018, kun silloin oli tämä Niinistön, Trumpin ja Putinin kokous Helsingissä. Ja onkin siitä kertonut joskus, että satuin lentokentälle samaan aikaan ja lenteli Air Force One ja sitten Venäjä-koneiden välissä, niin turvatarkastukset oli mittavat ja muutenkin semmoinen pelon henki oli siellä asemalla, mutta sitten mitä tapahtui Helsingin keskustassa, niin tämän hyvinkin kiireisen päivän jälkeen Salehan päätti, että me lähden kaljalle tuohon lähikuppilaan ja näin teki. Ja siellä ei sen enempää turvamiehiä ollut mukana, vaan jotenkin Suomessa tämmöinen poikkeuksellinen turvallisuus myöskin presidenttiä kohtaan on, että vaikka tuossa Mikkelin vierailulla niin tuskin sillä ihan hirvittävästi oli semmoisia uhkakuvia ilmassa, että presidentille voi jotain sattua. Stellakin täynnä jengiä, mutta tuskin siellä mitään metallipaljastimia oli ovilla tai mitään muuta tällaista, että sai ihan jengin rauhassa liikkua. Kyllä tuossa aika tiukat turvajärjestelyt silti sillä tavalla oli, että vaikka kun sieltä tiedotustilaisuudesta Stubbi poistui, niin sitten
meidän piti jäädä sinne aika pitkäksi aikaa tyyliin 10 minuutiksi odottamaan, että portaikko on tyhjä ja presidentti on lähtenyt. Helikopterillahan hän ilmeisesti Mikkeliin saapui, eikä junalla tai onnibussilla. Kyllä. Turvajärjestelyt tuolla koululla oli kuulemma myös sellaiset, että tuossa kun tunnin jälkeen Stubbi poistui, niin kaikkien koululaisten oli istuttava penkeissä, kunnes tuli kuulutus, että presidentti on poistunut rakennuksesta ja siellä myös kaikki ovet lukittiin tämän vierailun ajaksi. Että turvajärjestelyjä oli käytössä, mutta ei nyt ehkä ihan Amerikan malli sentään. Mutta enemmän kuitenkin kuin silloin Salen kaljotteluaikoina. Kyllä, kyllä. Tai niin aikoina, kun Tarja Halonen matkusti junassa tavan kuolevaisten kanssa. Nyt tultiin kuitenkin kopterilla Amerikan meiningille. Nyt jos on siellä valtiovaltaa Supo tai joku muu taho kuulolla, niin kuin viimeksi tuntui olevan, niin sellaisia terveisiä, että kun Stub tulee tänne ensi kerralla, niin lähdetään käymään Mikkelin baarikierroksella. Me voidaan Tommin kanssa lähteä näyttämään, että mitä täältä löytyy. Tuttuja paikkoja on. Kyllä. Harmittavan tiukka aikataulu kyllä Stubilla täällä päin pyörättäessä oli. En tiedä, oletko itse käynyt ikinä matkustamassa jossain sillä, että sulla on joku 7 tuntia kohteesta pyörittävä ja sitten kotimatkalla. Harvemmin ehkä ainut, mikä tulee tuommoinen vastaava mieleen, niin muista joskus, että lensi Berliiniin Riikan kautta. Silleen, että siellä oli semmoinen välilasku, että siinä ehti jotain tehdäkin. Ja en ollut Riikassa silleen käynyt aikaisemmin, niin lähdin suoraan taksilla lentokentältä keskustaan ja sitten oli hyvin tarkka kyllä, että missä käydään ja millä aikataululla. Mutta ei se ihan noin tiukkaan mietitty ollut, että pari kohdetta oli, missä halusi käydä. Tästä tuli mieleen, niin Köpiksessä tuli tuommoinen vastaava välilasku-visiitti tehtyä joskus ja siinä oli ehkä 5 tuntia aikaa. Siinä ehti just käydä jossain parissa paikassa ja sitten seuraavalle lennolle. Kyllä. Mutta joo, ei ole mitään parasta matkailua tämmöinen. Ei todellakaan. Että presidentin kanslian terveisiä, että kyllä tänne vähintään 4 päiväksi kannattaa Mikkeliin tulla ensi kerralla. Mun mielestä muutenkin, että jos lähtee vaikka ulkomaanreissulle, niin ei kannata ihan ahtaa täyteen sitä kalenteria, että kello 8 kello 12 ollaan täällä tutustumassa viinitilaan ja kello 12-13 siirtyminen paikkaan X. Menee vähän lomabuuki kyllä siinä pilalle. Että kyllä itse ainakin, jos lähden johonkin, niin suunnittelen just, että nämä hommat olisi hauska nähdä ja ne voisi olla näinä päivinä, mutta se siitä. Sen tarkempaa ei ehkä kannata suunnitella. Itse, jos olisi ollut Stubbi, niin mä olisin jäänyt kyllä koko viikoksi. Tässä on nimittäin aikamoisia ohjelmanumeroita vielä tulossa. MPn kohtalo selviää sunnuntaina urheilupuistossa ja Jukurit pelaa Pelikanssia vastaan lauantaina ja Kaihun saunassa voisi käydä löylyissä ja Naisvuori jäi näkemättä kokonaan. Ja se vahakabinetti. Vahakabinetti ehdottomasti. Se nyt ei ole auki tähän sesonkiin, mutta veikkaisin, että arvonvieraille oltaisiin ehkä privaatishow saatu järjestettyä siellä. Urheilumiehiähän Stubbi kuulemma on, niin Urpalassa on aika vaativaa lenkkipolkua, Kalevankankalla vähän helpompaa. Päiväkunnon mukaan voi valita, että mihin lähtee. Kyllä. Kyllä jos Sale olisi nyt presidenttinä, niin varmaan olisi jäänyt sunnuntaille katsoa MP-peliä. Puhutaan vielä sen verran kovemmasta jalkapallo-ihmisestä. Että. Silloin kun Susijengi pelasi tuolla EM-kisoissa, niin siellähän kävi presidentti ihan pukukopissa sitten tervehtimässä joukkuetta ja tällä tavalla, mutta en tiedä, ehkä Mikkelin palloilijat ei ole ihan tarpeeksi korkealla lajinsa huipulla. Tuolla kun nyt kerran oli Stellassa reilusti porukkaa, niin mikäs kuva sinulle kuulija jäi Stubbista vai eikö kiinnostanut pätkän vertaa koko vierailu? Jäit kotias siksi aikaa ja mitä tuohon Stubbin vierailulistalle sinun mielestä pitäisi täällä Mikkelissä ensi kertaa ajatellen lisätä? Tuli muuten Mikkelin klubista mieleen, että siinä on kirjaimellinen vanhan koulukunnan herrakerho, mihinkä ei hameväkeä jäseneksi päästetä. Jos ei hameväki pääse, niin vähän kiinnostaa kuulla, että miten sinne sitten muuten herrat valitaan. Onko tämä joku suosittelukuvio niin kuin vapaamuurareissa vai? Vai tullaanko sinut hakemaan ovelta? Pussia päähän ja nyt lähdetään klubille. Kuulostaa joltain polttareilta. Kyllä. Mikkelinklubi.fi kautta jäseneksi -liittyminen osoitteesta löytyy. Jäsenmäärä tällä hetkellä 565, reilu puolelta Mikkelistä ja sen ympäristöstä, mutta myös muualta Suomesta ja ulkomailta kuuluu jäseniä yhdistykseemme. Klubiin haluava mieshenkilö voi ottaa yhteyttä johonkin tuntemansa klubiveljeen, joka hankkii toisen klubiveljen suosittelemaan pyrkivää henkilöä otettavaksi klubin jäseneksi. Jäsenanomuskaavakkeita saa klubilta. Tässä tämä selvisi. Ei myö ehkä edes haluta tuommoisia klubeihin.
Nämä on kyllä aika mielenkiintoisia jollain tavalla. Sekä tämmöinen klubi, että vaikka Rotaryt, että Lionsit ja kaikki tämmöiset niin kuin salaseurat. Siis vapaamuurarit. Kyllä. Kiinnostaisi niin kuin olla kärpäsenä katossa. En haluaisi vapaamuurareihin liittyä, mutta olisipa hauska olla jossain kokouksessa seuraamassa, että mitä siellä tapahtuu. Nyt selvisi, että mitä siellä tehdään. Muun muassa seurapelejä. Biljardia löytyy, Scroovi ja muut korttipelit jatkuvat entiseen tapaan ja shakkilauta on käytössä. Biljardi ja shakki ovat hyviä pelejä. Scroovista en osaa sanoa mitään. Toki, jos meidät tonne klubille valittaisi, niin pelithän vaihtuisi siinä saman tien. Tai kolikkopokkaa voisi hyvin pelata tuolla. Kaikilla isokenkäisillä olisi sitten rystyset verillä joka viikko. Ja missä olet käynyt? Klubilla käytiin jätkiekko. En ole varmaan ehkä 13-vuotiaana viimeksi muista harrastanut. Sama. En tiedä muistaako kuulijat tätä legendaarista peliä kolikkopokka. Siinä siis pyöriteltiin kolikkoa silleen pystyssä. Aina annettiin pieniä luunappeja siihen kolikkoon ja se kumman vuorolla se sitten kaatui se kolikko, niin joutuu laittamaan nyrkkiensä rystyset edeltä pöytää vasten ja sitten toinen sai sillä kolikolla lätkästä rystyset verille. Ja tässä kun katsoo omia rystysiä, niin kyllä täältä vieläkin arvet löytyy kyseisestä pelistä, että kovasti on tullut pelattua. Sen lisäksi, että Stubbin visiitti tietysti toi paljon porukkaa tuonne Stellaan, niin kovasti se aiheutti myös keskustelua Facebookin puolella muun muassa. Ja siellähän oli suuri osa vahvasti sitä mieltä, että kyllä meillä on hyvä presidentti, mutta soraääniäkin mahtuu mukaan. Tässä on tullut naureskeltua pari päivän ajan näille kaikista viisaimmille. Mitäs Tommi löysit sieltä? Nostapa joku hyvä. Pari aika väkevää täällä oli. Lähdetään tämmöisestä. Onko kenestäkään presidentistä vouhkattu näin paljon? Ei ole. ... Ja sitten kuva ostoskärrystä, missä on 2 kahvipakettia. Kahvi oli 3,95 € paketti. Kiitos. Tykkäsin tästä. Toinen aika väkevä. Kuminaama paskoo alleen, kunhan toiminta alkoi. Ai. Siis Facebookin kommenttikentistä kyllä saa paljon iloa, jos vaan huumorintaju ja kestävyys riittää. Kyllä, nimenomaan kestävyys. Kyllä aika rajua hommaa. Kari esimerkiksi kirjoitteli tuonne lenkkäripostaukseen, että henkilöpalvontaa Pohjois-Korean tyyliin. Valehtelevat paska. Ei ole todellakaan minun presidenttini, kirjoitti sitten Marko. Kävi siellä Malmössä muutama viikko sitten, niin oikeastaan ensimmäinen juttu, kun kaverit tuli tämmöiseen leffailtaan, niin siinä puhuttiin sitten Suomesta ja alle 5 minuuttia oli kyllä puhe sitten Stubbista. Ja ruottalaiset sanoivat, että kyllä teillä on siisti presidentti, että ospa meillekin moista johtoa. Ja muutenkin, jos katsoo jotakin Stubbin haastiksia tai muuta vaikka YouTubesta, niin kyllä siellä on kommenttikentät aika täynnä ylistäviä kommentteja ympäri maailmaa. Että se, että miten nämä mikkeliläiset nyt sitten sen näkee, niin en hirveästi välttämättä antaisi painoarvoa. Että ehkä enemmän huumorin mielessä voi näitä kommentteja tänne nostaa. Mikkeli Männä viikolla. Saimaan kaunis Mikkeli. Näin komiasti kajahtaa yksi Mikkelin monista markkinointisloganeista, mitä ollaan tässäkin ohjelmassa aikaisemmin analysoitu. Mainitun Saimaan rannoilla 2 katua, mitkä eivät kuitenkaan ehkä ole niin kauniita ainakaan, jos meidän länkkärin lukijoita uskoo. Pursialan katu ja Laiturikatu valittiin nimittäin Mikkelin rumimmiksi kaduiksi, vaikka kumpikin näistä kulkee nimenomaan siinä Saimaan rannassa. Miksi näin oli? No kyllähän siellä tehdasaluetta löytyy, jos Pursialakadusta puhutaan. Ja sitten jos miettii tuota satamaa, niin kyllähän se on kauttaaltaan aika ruma. Tästä lähtee kyllä vuosina köpsä sille kaupungin taanoiselle virkamiehelle, joka on ajatellut, että tuossa nyt on ehkä parhaat paikat laittaa nämä Mikkelin teollisuuslaitokset tuohon. Helppo kato sitten roudata tavarat tuolta järveä pitkin. Niin ja siis kyllä mä nyt sen ymmärrän, että näin on tehty. Samahan voisi nostaa vaikka tuosta vankilasta, että minkä takia Mikkelin vankila on tuolla paikalla. Mutta sehän on ihan hieno rakennus. Ja on se sinällä. Uudispuoli on aika ruma. Se on ruma kyllä, mutta se vanha vankila on hieno. Ja vankilasta ei kuitenkaan koidu ympäristölle mitään harmia, koska Suomessa vankilapaut on aika harvinaisia. On ja Mikkelin vankila on ilmeisesti oikein poikkeuksellisen hankala. Karattava. Joo. Kyllähän tuosta jos ajelee vaikka tuonne Pursialaan päin, niin siinä on ensin paskalaitoksen jälkeen miettii sitä maisemaa, niin kauniit pellot ja Kenkävero ja Mikkelipuisto ja sitten alkaa se ankeus, joka jatkuu kyllä sinne seuraavaan tieristiin saakka.
jos joku poikkeakin hiukan sieltä kadulta, niin sieltä löytyy sitten tämmöinen historiallinen matkailukohde, Hiidenkirnu sieltä vähän piilosta. Saimaan geoparkin yksi kohteista. Kyllä, mutta jotenkin sekään ei niinku istu siihen maisemaan yhtään, mutta näin on joskus tehty ja ei niitä nyt varmaan siitä ihan hevillä olla siirtämässä, että ehkä tuohon vankeuteen pitää sitten vaan turtua. Me käytiin yhden meidän muinaisen lumilautaleffan intro kuvaamassa Pursialassa juurikin sen takia, koska se oli niin raffin näköistä. Tämmöiseen muun muassa soveltuu. No, mikäs tähän eteen sitten? Ei tässä nyt varmaan hirveästi mitään ratkaisuja ole. Ei ole pikavoittoja luvassa. Ei, että ehkä enemmän tuonne niin kuin Laiturikadulle voisi kuvitella jotakin uutta ja kauniimpaa maisemaa. Saisi varmaan aika helpostikin aikaa, mutta sitten taas tuolla Pursialassa niin en näe, että siellä mitään tapahtuu tässä tulevina vuosikymmeninä. Joo, Satamassahan on se hyvä puoli, että se on käytännössä tyhjä. Kyllä. Että se on helppo sitten tyhjän päälle ruveta rakentamaan uutta. Toisin kuin Pursialassa, niin siellähän taas on niin kuin aika paljonkin kaikennäköistä toimintaa. Esevoimalat, mölkkärit, siinä on jotain sahaa ja rautakauppaa ja muuta kyllä. Kaiken maailman. Asiaa Länsi-Savolle kommentoi myös kaupungin arkkitehti Ilkka Tarkkanen, joka totesi, että aikanaan sitten kun teollisuus tuolta Pursialasta väistyi, niin sitten sinne ruvetaan asumista virittelemään, mutta teollisuutta ei ole sieltä tällä hetkellä häätämässä pois, eli tässä semmoinen 50 vuotta voi mennä. Jos miettii Laiturikatua, niin on siinä se hyvä puoli, että voi kääntää katseensa toiseen suuntaan. Siellä on ihan kaunista, kun taas Pursialassa on molempia suuntia aika rumaa, niin siellä ei pysty silleen laput silmillä kävelemään tai ajamaan autolla, tai toivottavasti kukaan ajaa laput silmillä autolla, mutta joo, ikuinen aihe, miten satamaa pitäisi kehittää. Horisonttihankkeitahan sitä on sataman pään menoksi jo viritelty, muun muassa tällaista. Toi nykyinen Laiturikatu siirtyisi radan varteen ja saisi uuden nimen Makasiinikatu ja sen sijaan Laiturikatu sitten sinne nykypaikallaan muuttuisi kävelykaduksi eli promenaadiksi ja siitä tulisi enemmän semmoista puistomaista vapaata kaupunkitilaa. Kannatan tätä ideaa, mutta Lappeenrannan satamassa tuli pyörähdettyä ekan kerran tuossa männä kesänä ja siellähän on vähän tämmöinen ratkaisu. Hyvin toimii. Sieltä linnoituksilta päin kun kattelee, niin on aika komiata maisemaa. Mutta kuten aikaisemminkin todettu, niin kaikille niille, ketkä ihmettelee, että miksi Mikkelin satama on niin hiljainen, niin johtuu ihan maantieteestä. Täällä ollaan aikamoisen sokkelikon perällä viimeisenä, mistä ei pääse yhtään mihinkään muualle kuin yhteen suuntaan. Niin tänne ei vahingossa eksy verrattuna vaikka Puumalaan, joka on semmoinen paikka, että liikut missä tahansa päin Saimaata etelästä pohjoiseen, niin Puumalan kautta on mentävä. Näinpä. Aika monella tutullakin niin Mikkelin sijasta on laituripaikkaa jossain Ristiinaseudulla, että eilen autolla ensin sinne, niin pääsee paremmin Saimaalla matkustelemaan. Ainakin siinä vaiheessa, kun siitä on 50 kertaa mennyt tuonne Ristiinaan päin, niin alkaa vähän ehkä kyllästyttämään. Siinä on vielä semmoinenkin homma, että purjeveneellä tai korkeammalla aluksella tänne ei edes pääse, koska on sen verran matalaa siltaa tuossa matkalla. Pursialassahan on se vanha yöelämän taannoinen piikkipaikka, Varsavuori, joka sitten purettiin. Tästä on muutama vuosi aikaa. Rakennusliike Olasen osti ja siihen kerrostaloja tilalle. Mutta siellä ei ilmeisesti ole mitään perustuksia vielä tehty. Ei ole kyllä rakennustöitä aloitettu ja muutenkin ollut aika heikkoa tuo uusien asuntojen menekki ja taitaa Olallakin olla vielä myymättä siinä Anttonantien toisella puolella aika monta asuntoa, niin eivät ole vielä sitten kiirehtineet tämän uuden projektin aloittamisen kanssa. Mutta komea paikkahan se on. Kyllä. Ihan Kirkonvarkauden sillan vieressä ja järvenrannassa. Asuntomessualueen välittömässä läheisyydessä. Mikkeli Männä viikolla. Viimeksi puhuttiin pitkätovi-ämpäreistä muun muassa ja muusta ilmaisesta tavarasta ja mietiskeltiin, että mikä olisi semmoinen seuraava markkinointitemppu, mitä voisi Jukurit keksiä ja siellä oltiin jo pidemmällä näissä ajatuksissa, kun meillä täällä vasta asiaa spekuloitiin, nimittäin Jukurit siirtyy tämmöiseen käänteiseen dynaamiseen hinnoitteluun. Joo, en tiedä onko joku junalla joskus matkustanut ja koettanut vaikka samalle päivälle varata lippua. On muuten aika pirun kallista. Just kun sieltä Malmöstä oli tulossa takaisin, niin katsoin, että halvin lippu taisi olla 130 Helsingistä Mikkeliin. Jätin sitten menemättä ja painelin bussilla perässä 15 eurolla. Joo, kyllä. Mutta ymmärrettävästi se ei olisi ehkä reilua sillä tavalla, että jos se saman ottelun sisällä tehtäisiin, että ne ekat liput maksaisi 130 euroa ja sitten niin hinta alkaisi putoamaan siitä. Voisi olla, että jäisi kaikki liput myymättä sitten. Kyllä. Ei ole sitä rohkeaa, kuka laittaa sen 130 sinne. Niin, kaikki vaan ventas, että
kuka ostaa ensimmäisenä. Joo, mutta siis homma toimii sillä tavalla, että sitten seuraavaan kotipeliin liput saa halvemmalla, jos tietyt rajat täyttyvät yleisömäärässä. Eli jos paikalle tulee 2600 katsojaa, seuraavaan pelin lippujen hintoja alennetaan 10%, 3000 katsojasta 20% ja 3500 katsojasta 30%. Mainio idea, ja tämä siis koskee ennakkoon ostettuja lippuja, tämä alennus. Tuossahan oli ensimmäisen kerran tällä kaudella vastikään Kalevankankaalla loppuun myyty halli, joten sitten tuossa seuraavassa pelissä saanut 30 € halvemmalla liput, mutta tämä nyt ei ollut vielä siinä vaiheessa käytössä. Ja tämä dynaaminen hinnoittelu on nyt siis voimassa tuonne 14. marraskuuta saakka. Jukurit Lukko-ottelu pelataan silloin, ja se on viimeinen peli, milloin tämä on voimassa. Maaottelutauko alkaa tuossa 1. marraskuuta, ja tuossa tuli uutista. Saadaan vähän pelaaja-apuja tuolta Tampereen suunnasta, nimittäin Tapparasta hyökkääjä Werneri Ahonen liittyy Jukurien kokoonpanoon nimenomaan tuonne maaottelutaukoon saakka. Siellä on nyt sairastuvalla useampi tuosta Jukurien porukasta, joten tällä lainauksella sitten vähän leveyttä tuonne rosteriin. Mutta ihan hyvin tässä on kausi mennyt Jukurella tässä vaiheessa 13 ottelua takana, niistä 20 pistettä ja 8. liigassa. Parisen ottelua sitten muistan lukeneeni, että Jukureiden liigahistorian paras alkukausi, että ihan kovaa suorittamista. En tiedä, nyt tuli pari tappiota viime viikolla, että en tiedä miten nämä vaikuttaa tähän tilanteeseen. Mutta sellaista. Sankoin joukoin nyt lippuja ostelemaan, niin on sitten seuraavassa pelissä vähän halvempaa päästä tuonne lehtereille. Itse ajattelin ainakin lähteä lauantaina peliä katsomaan. Sullahan on sitten oikein tuommoinen urheilun superviikonloppu luvassa. Niin on. Bänditreenit lisäksi, niin meidän piti oikein aikatauluttaa bänditreenit sillä tavalla, että minä ja meidän rumpali, mikä on myöskin penkkiurheilun ystävä, niin päästään katsomaan sekä Jukureiden että MP:n peliä. Me lähdetään porukalla nyt sitten MP-peliin kyllä. Huutamaan kaljakatsomusta rivouksia kentälle. Mikkeli Männä viikolla. Yksi asia, mistä Mikkelin kaupungille voi nostaa hattua päästä, on se, että kaupunkilaisia välillä kuunnellaan myös päätöksenteossa. Ja hyvin suoraa demokratiaa edustava käytäntö on osallistava budjetointi, missä me kaupunkilaiset pääsemme suoraan äänestämään erilaisista vaihtoehdoista, että mihinkä kaupungin rahoja pitäisi työntää. Yksi tämmöinen kierros on niin kuin nyt juuri valmistumassa. Itse asiassa tuossa eilen oli tämmöinen yhteinen kumppanuusilta, jossa asukkaat ja kaupungin asiantuntijat pääsevät näitä ideoita kehittämään, ja siirrytään sitten seuraavaksi äänestysvaiheeseen. Eli asukkaat pääsevät äänestämään siitä, että mitkä näistä osallistuvan budjetoinnin kohteista etenevät toteutukseen asti. Jos muistellaan esimerkiksi viime vuotta, niin siellähän oli tämä Urpolan lammen ympäristöön suunniteltu kirsikkapuisto, semmoinen, mikä keräsi kovasti ääniä. Ja tässä olisi nyt semmoinen tilanne, että tänä syksynä on tarkoitus vielä kaivaa kuopat 18 kirsikkapuun taimelle, ja ensi keväänä suunnitelmien mukaan sinne istutetaan nämä puut. Kaupungin puutarhuri Marko Vuorisen mukaan 3 vuotta menee, niin päästään sitten Mikkelissäkin viettämään tätä klassista japanilaista kirsikkapuujuhlaa, eli hanamia. Tuli tuosta mieleen semmoinen mainio biisi, kun Evaet, Manu ja Hanami. Tämän suomalaisduon kappale kannattaa laittaa kuunteluun. Ihan varmaa tämä kukkiminen ei vielä ole, nimittäin kaupungin puutarhuri Vuorinen kertoo länkkärille, että täällä Salpausselän pohjoispuolella on vaikea löytää tarpeeksi lämmintä paikkaa kirsikkapuille, että ne kukkisi. Joo, siellä on useampia lajikkeita istutuksiin valittu, että jos nyt joku näistä lähtisi. Kyllä. Sijoitukset kannattaa hajauttaa niin kuin meidän sijoituskornerista on opittu, vai miten se meni? Kyllä, taas markat poikimaan, kun laittaa useampaan kohteeseen. Kyllä. Tänä keväänä kukkivia puita istutettiin jo Laajalammen rantaan, Riehtilän puistoon ja Kattilansillan puistoon. Itse olen ainakin nähnyt tuon Laajalammen rannan istutuksen. Oikein kivan näköinen puistikko, mistä varmasti tulee upea sitten, kun ne puun taimet sieltä kasvaa. Nyt ne on ehkä tämmöisiä meikäläisen korkuisia, että sieltä ei vielä ihan mahdotonta kukkaloista ole ehkä luvassa. Kaupungin puutarhuri Vuorinen kertoo, että tässä tavallaan palataan ajassa taaksepäin. Että joskus kukkivien puiden lisääminen kaupunkikuvaa oli ihan tapana. Että esimerkiksi Metsolakadullahan on omenapuita, semmoisia koristeomenoita molemmin puolin pitkin katua. Näitä on muitakin vastaavia kohteita. Miksi ne pitää olla aina näitä koristeomenoita tai muita, mitä ei pysty syömään? No siis nimenomaan. Eikö se nyt olisi aika paljon parempi, jos sieltä kaupungilaiset voisi käydä hakemassa eväsomenat tai
opettajalle vietävät omenat. Niin, kyllä. On siinä tietysti se, että ihan hirvittävästi varmaan niin kuin tien reunalta ei kannata kerätä pakokaasuja ja muiden lomasta niitä kaikenlaisia syötäviä, mutta voisi kuvitella, että jossakin kirkkopuistossa tai vastaavassa niin voisi ihan hyvin olla jotakin normaaleita omenoita. Sieltä pääsisi puistokemistit sitten vääntämään niistä jukurit ämpäreissä, niin kiljua esimerkiksi. Kotiviiniä. Ei kotiviiniä. Vähän laadukkaampaa. Onko se nykyisin puistokemistit mennyt jo sinne päin? Kyllä. Suuresti tuemme täällä tämmöisiä projekteja lisää vaan kukintoja ja vihreyttä kaupunkiin. Ja lisää vaan valtaa kaupunkilaisille. Nyt siis tämän vuoden OSPUn äänestysvaihe on loka-marraskuussa ja eiköhän me tähän asiaan palata, kunhan tietoa on, että mitkä ne äänestettävät kohteet ovat. Jos nyt tulee joku hyvä idea mieleen, että tähän kaupungin rahoja kannattaisi käyttää, niin sen kanssa olet vähän myöhässä, mutta ensi vuonna varmasti OSPU tulee taas. Mikkeli Männä viikolla. Yksi niistä lukuisista kohteista, mitä tasavallan presidentti Alexander Stubb Mikkelissä käydessään ei ehtinyt nähdä, oli perinteiset Mikko-markkinat, jotka joka syksy näihin aikoihin valtaavat Mikkelin torin. Nimensähän markkinat saavat siitä, että Mikon päivä on 29.9. Onko tämä nyt se Mikkelin päivä? Tästähän me puhuttiin silloin. Oli hankaluuksia tietää, että minä päivänä se nyt sitten oikein onkaan, mutta joka tapauksessa Mikko-markkinat jälleen vietettiin ja yli 80 kauppiaan voimin tiistaina ja keskiviikkona. Jos kauppiaat oli 80, niin itse tunnen ehkä 80 Mikkoa suurin piirtein. Miten sulle? Varmaan yksi yleisimpiä meidän sukupolven nimiä. Pitää paikkaansa. Katopahan huvikseen Facebookista vaikka, että kuinka monta Mikkoa kaverin. Mä voin katsoa puhelimen numeroita. 17 Mikkoa on ihan niin kuin numeron vaihtotasolla. Mulla näkyy Facebookissa oleva tuommoinen 20 ainakin näitä. Mutta hyvä kaikki Mikot, olette hienoja miehiä. Terveisiä jokaiselle. Kyllä. Mutta niin, missäs me oltiin? Niin, yksi ongelma näihin markkinoihin liittyy on tietysti se, että jos käy töissä tai tekee töitä virka-aikaan, niin kuin esimerkiksi allekirjoittanut täällä, niin eipä sitä paljon ehdi kyseisillä markkinoilla käymään. Nyt tiistaina ja keskiviikkona virallisesti markkinat olivat aamu 7 kello 17. Jos ei aamutuimaan siellä halua käydä, niin sitten saattaa jäädä markkinat väliin. Joo, toihan nyt on ehkä yleisemminkin ongelma, ei pelkästään Mikko-markkinoihin liittyen, vaan ylipäänsä Mikkelin toriin. Että taitaa olla Kiki, Taikitsen ja Kebula ainoat, mitkä on auki vähän myöhempään. Muuten tori hiljenee kyllä siinä 3 maissa varmaan. Juuri näin. Mutta en sitten tiedä, onko työssä käyvä väki yleensäkään sitä markkinakansaa enää nykyisin. Veikkaisin, että siellä hyvinkin pitkälti asiakaskunta koostuu vähän vanhemmasta porukasta. Onko tämä semmoinen häviävä kansanperinne tämäkin? Mikkelissä kyllä onneksi eläkeläisiä riittää, ettei hetkeä ole häviämässä, mutta Ostovoimaa on. niin. Itse kyllä tykkään käydä markkinoilla ja samalla ostaa vaikka hanskat sieltä. Samalla sitten tukee näitä pienyrittäjiä ja kauppiaita. Pitäisi niinku varmaan töistä ottaa vapaata sit siksi aikaa, että pääsee markkinahumuun. Mutta on siellä torilla kyllä onneksi muutenkin kauppiaita. Niin on. Ei siellä pelkästään markkinapäivillä. Tosin näin syksyllä ja talvella se on vähän hiljaisempaa, mutta 280 vuotta ainakin on keskustassa torilla markkinoita pidelty. Et siinä mielessä ei tämä perinne varmaan tästä ihan hetki ole häviämässä, mutta tuolla länkkärijutussakin Viipurin rinkeleitä myynyt Sisko Jokelainen kommentoi, että aika vähän näkee nuoria markkinoilla. Kyllä tämä toiminta näyttää hiljalleen hiipuvan, kun vanhat ihmiset häviävät. Idea, että jos järkkäisi ne markkinat joskus, milloin nuoret ei ole koulussa tai töissä, niin voisi olla vähän paremmin nuoria liikenteessä. Niin se voi olla. Tämmöinen vastaheitto tähän näin. Itsekin en niitä jääikuisia Viipuririnkeleitä niinkään kävisi ostamassa, mutta tuolla oli esimerkiksi jotain Merinovillasta Gledioa tarjolla jostain Mäntyharjun suunnalta, niin varmaan olisi ollut meikäläinen ainakin sillä ostamassa sitten niitä. Uudet hanskat tarvitsisi itse tulen palaavasti, koska mulla on 2 hanskat tällä hetkellä kummatkin aika rikki, niin pitäisi lähteä torille, mutta toivottavasti siellä joku semmoisia tänään myy. Mä lähden kokeilemaan. Lähde kokeile. Ja ei tässä nyt hirvittävä pitkä aika ole siihen, kun on valitettavasti se joulu tulossa. Kenen mielestä valitettavasti ja kenen mielestä se on parasta aikaa, mutta joulutorihan tietysti on sellainen, joka tuo kauppiaita keskustaan. Onko kuulunut joululauluja? En ole vielä kuullut. En mäkään. Kiitos taivaan isälle ja kaikille muillekin asianomistajille. Kyllä. Siis no tässähän on tuo Halloween vielä välissä, mutta sen jälkeen niin
homma alkaa sitten siirtyä jouluun. Epäpyhä juhla. Niin on. Paitsi, että niin se on joulukin kyllä. Voi odotella jo Länsi-Savon Sanoissa palstalle tulevia jokavuotisia paheksuntaviestejä, että mikä on, kun pitää tätä pahoinvointia ja kauhua täällä muutenkin rumassa maailmassa lietsoa. Niinpä. Sitä me puhuttiin muistaakseni viimeksi, että kekri takaisin ja joulun osalta samanlaisia tempauksia voisi tehdä, mutta Alihan tuossa lahjoitit yhden purkillisen teidän äidin tekemää hunajaa mulle. kyllä. Suuret kiitokset siitä. Sä olit vähän kipeänä silloin, niin Meni hyvään käyttöön. Onko näitä markkinoilla myyty? on niitä kuulemma myyty. Joo. Meidän mutsellisellä oliko tiistainakin on kaiken maailman hunajien kerran. Kova. Jos sun itse pitäisi lähteä markkinoille myymään jotain, niin mitä lähtisit? Kyllä nyt varmaan se, millä jotain rahaakin saattaisi saada, niin on se, että ottaisi jonkun uken kainaloa ja lähtisi lauleskelemaan markkinoille. Siinä olisi varmaan se meikäläisen myyntituote. En oikein viittisi ruveta leipomaan tai... Markkinapelimanniksi. Niin, mikä jotte. Nuo katumuusikot soittaa kaupungista riippumatta sillä kärsineellä haitarilla sitä samaa sävelmää, mikä ei ole mikään sävelmä. En tiedä, oletko huomannut tämän samaa? En ole. Siis En muista, milloin olisin kyllä viimeksi nähnyt ketään haitarin soittajaa muutenkaan. No täällä ei ole niin paljon ollut, mutta siis mä en tiedä mikä juttu se on. Helsingissä ja Lahdessa on tullut nyt tämän vuoden aikana esimerkiksi vastaan. Niin siellä on todennäköisesti jostakin Romaniasta tai jostain päin nämä kaverit. Ja ne soittaa semmoista kappaletta, mikä on ikään kuin metsäkukkia, mutta ihan päin helvettiä. Ne veivaa sitä samaa biisiä eri kaupungeissa ja ihan eri soittajat. Se ei ole tosiaan niin kuin mikään oikea biisi. Vai onko sittenkin perinnesävelmä, mikä on vuosisatojen ajan kiertänyt siellä katumuusikoiden keskuudessa? Pitäisikö lähteä joskus ihan oikeasti katusoittamaan? Jokunen vuosi sitten käytiin kavereiden kanssa tuossa niin kuin poliisilaitoksen vieressä siellä kävelykadun puolella soittamassa ja oli ihan älyttömän helteinen päivä silloin. Oli kaupungissa ehkä vähän turhakin kuuma, että siellä ei niin paljon silloin ollut porukkaa, mutta kyllä siihen joukko ihmisiä istahti siihen kävelykadulle ja kuuntelivat siinä, kun soiteltiin. Että tienattiin ukkojen kanssa jätskirahat ja ei sinne sen enempää haluttukaan tienata, että oli vaan siisti käydä soittelemassa. Terveisiä vaan Tiilikasen Eerolle ja Sohkasen Jokelle. Oliko luvat kunnossa? Eikö se ole luvanvarasta hommaa nykyään? Muistaakseni just kaupungilta, kun Nimismiehen leimapapereissa. Kun muistan, että joskus piti luvat hakea, niin mä muista keltä minä sitten kysyin. Kuitenkin joku näistä kaupungin kulttuurityyppeistä niin sanoi vaan, että menkää sinne vaan, että katsotaan ne luvat sitten. Et otettiin ihan positiivisena vastaan, että siinä joku käy soittelemassa. No niin, Alilla on siis toistaiseksi voimassa oleva lupa. Ilmeisesti. Sen verran pitkään, kun osaa laulaa vireisesti, niin luvat on kunnossa. Eli sitä metsäkukkia versiointia ei ole ohjelmistossa luvassa jatkossakaan. Ei, en usko, että siihen lähdetään. Mulla on varmaan jossain ääniklippinäkin se, mä koitan löytää tuolta arkistosta. Että niin se päin helvettiä soitettu, niin. Joo. Mä oon joskus se ottanut talteen jossain yhteydessä, niin koitan löytää se tähän jaksoon. Kun hanuri raikaa, niin kyllä siinä markkinatunnelma on taattu. Se on muutenkin semmoinen soitin, että sillä ei ole kovin vakavaa musiikkia pysty soittamaan. Se on jotenkin niin hulvattoman kuuloinen vekotti mun mielestä ainakin. Mulla tulee siis semmoinen niin välitön hymy vaan huulille, kun joku soittaa haitaria. Ihan sama kuinka mollinen kappale on, se kuulostaa silti jotenkin niin kuin se itse instrumentin soundi on niin semmoinen hulvaton. En keksi parempaa. Kyllä. Joskus on itsekin yrittänyt sitten tuommoisella näppäihanurilla soittaa, mutta siinä ei ole mitään logiikkaa niiden järjestyksessä. Tämäpä. Simoksen perheen, kunhan se nyt sitten nuorin kaifari, tämä hanuristi, niin jossakin itsenäisyyspäivän juhlassa vai missä me oli veteranipäivän juhlassa kaupungilla laulamassa, niin siinä oli sitten tämä nuori hanuristitaiteilija, ne veteli kyllä siis aivan älyttömän hyvin ja siinä kohtaa oli hymy aika herkässä siellä katsomon puolella, ei sen hanurin huvittavan soundin vuoksi, vaan sen, että semmoinen pikkuinen pojakloppi veteli niin helvetin hyvin hanurilla. Olisiko se ollut Oliveri nimeltään tämä nuorimmainen Simos? Nähnyt myös joskus hänet tuossa torilla soittelemassa, niin kyllä siinä on väkeä piisannut. Hienoa suomalaista perinnettä. Hieno soitin ja lisää tätä markkinoille. Tommi, tuossa kun sanoit, että nyt hanskoja pitäisi lähteä hakemaan, niin mites muuten markkinoilla, niin onko siellä jotain sellaisia tiettyjä, mitä käyt hakemassa? Onko viipuririnkeli sellainen, mikä on pakko saada kahvin kerran? Ei mulla kyllä oikein ole mitään tommosia perinneherkkuja, mitkä olisi erityisen mieleisiä, niin ei ole. Sitäkin mä mietin tuossa viipuririnkelissä, että jos se kerran on niin hyvä, niin miksei sitä saa minä muina vuoden aikoina kuin markkina-aikaan.
Jep, kumma homma. Et sama kuin nämä joulun suuret herkut, niin ei tule kyllä porkkanalaatikkoakaan paljon muuta syötyä kuin jouluaikaa. Onneksi ei. Sanotaan, että mä oon kyllä kasvanut noihin laatikoihinkin tässä vuosien karttuessa. Kukaapa niistä heti tykkäisi. Hieno maku, mihinkä pitää tottua. Niin, vähän niin kuin juustot tai. Pitää maistaa 20 kertaa ennen kuin alkaa maistua. Kyllä. Se on vähän kuin mate tai Kalja. Tai ipat. Tai. Jep. Ja siis kyllähän nyt metrilaku on tietysti semmoinen aika kova sana. Se oli kova sana silloin, kun oli pieni poika ja lähti markkinoille herkkujen ostoon, mutta mulla ei ole kyllä nykyään sweet tooth, mikä se on suomeksi. Et ole persomakealle. En ole herkkuperse. Niin. Siis muistan silloin vielä joskus yläasteaikaa tuli markkinoilla pyörittyä, niin siellä oli näitä helppoheikkejä, jotka huutelivat sitten, että tästä lähtee vielä 7 kiloa karkkia tähän samaan syssyyn. Ja Kyllä. alunperinhän ne taisi olla nimenomaan noita hanskojen myyjiä. Että kympillä saattoi saada 50 paria hanskoja. En tiedä, kuka helvetti tarvii 50 paria hanskoja, mutta se oli sellaista se meininki. Itse kyllä toivoisin, nyt kun tässä vedonlyönti alkaa vapautua, niin olisi hienoa, kun olisi semmoisia vanhoja kunnon vedonlyöntikiskoja sitten tuolla markkinoilla kanssa. Kyllä. Voisi pelata noppaa tai jotain tämmöistä. Oikein vanha kunnon. Semmoinen kasinopuoli tonne. Jep. Mikkelitorille. Ruletit pyörii siellä vaan. Ja siis ihan perinteisiä kukkotappeluita tai koiratappeluita. Ja. Ne on vähän liian väkivaltaisia. Okei, on ne ehkä vähän. Myönnettäköön. Mutta joo, jotain tuommoista pientä uhkapeliä. Aina kun saa rahat peliin, niin se on kovaa meininkiä se. Mutta joo, pölypussit, ihmeliimat, markkinarinkelit ja metrilaku, niin edelleen nämä artikkelit siellä taitaa olla aika kovaa valuuttaa. Mutta tehkää nyt jotakin noille markkina-ajoille, että sinne tavallinen työssä käyvä, veroja maksava pääsee myöskin tuhlaamaan rahoja, oli uhkapelejä tai ei. Vuoden päästä sitten taas. Näillä puheen terveisiä kaikille Mikoille ja jatketaan seuraavan aiheeseen. Napakat ja pikaset. Vanukasta on Suomessa syyty haarukalla nyt ainakin Helsingissä, Lahdessa, Kouvolassa, Jyväskylässä, Hämeenlinnassa ja Oulussa. Tuolla oli nyt kirkkopuistossa tuommoinen 100 nuorta haarukoiden ja vanukaspurkkien kanssa. Tähän on törmännyt eri sosiaalisen median palveluissa, mutta mulla ei ole selvinnyt, että mistä tässä on kyse. Osaatko alivalaista asiaa? Ajatuksena on siis vaan syödä ei niin perinteisellä välineellä vanukasta porukalla ja unohtaa maailman murheet hetken ajaksi. Ilmeisen suosittu tempaus joka tapauksessa. Okei. Yhteen kokoontumisen ja maailman murheiden unohtamisen, tämän ymmärrän, mutta tätä vanukasta en ymmärrä. Kyllä. Siis kaikista TikTok-tempauksista, niin tämä nyt kuulostaa kuitenkin niin kuin järkevimmältä, mitä tähän asti on tullut vastaan. Että kertoo vähän nykymaailmasta, että kuinka nopeasti tämmöiset ilmiöt lähtee kansainvälisille kierroksille. Nimittäin loppukesänä Saksasta tämä ilmiö on alkunsa saanut ja nyt sitten vanukasta vedellään jo ihan ympäri maailmaa. Toiset tuolla valitsi protskuvanukkaan herkukseen, mutta ilmeisesti kaikki sillä kuitenkin haarukalla sitä söi. Tämä nyt sen isompi uutinen ole. Lähinnä, että jos jotakin on hämmentänyt, että mitä ihmettä tuolla tapahtuu, niin kyllä siellä virkavaltakin piipahti paikalla, mutta ei suinkaan vanukasta nautiskelevien nuorten takia, vaan erään toisen väsähtäneen kulkijan, joka oli ehkä jotain muuta kuin vanukasta nautiskellut yleinen määrin. Kyllä, ja siis se, että yleensäkin nuoret kokoontuvat syömään vanukasta sen sijaan, että siellä on piilopullot, niin kyllä oli meidän nuoruudessa ihan toiset huvit kirkkopuistossa, vai mitä oli? Oli aika varmasti jotain muuta kuin vanukasta. Mutta unohtaako maailman murheet vanukasta syömällä? Onkohan sen niin kuin tehokkaammasta päästä sitten keinoja? Monihan niitä maailman murheita koittaa myös pulloon hukuttaa, mutta eipä ne sinnekään kovin tunnu katoavan. Semmoinen on arjen syke täällä päämajakaupungissakin nykyään, että ostoksiakin pitää pystyä tekemään yötä päivää. Maailma ei ole Mikko-markkinat. Mikkeliläinen älykauppa Fast Shop. Siitä kuultiin tässä syksyllä uutisia, että se olisi hakeutumassa konkurssiin ja puhuttiin jopa siitä, että koko liike lopettaisi, mutta toisin kävi. Kyllä. Velat on maksettu, tilit ovat tasattu ja kauppa siis jatkossakin aikoo pysyä auki. Kävin itse tuossa tällä viikolla kauppaan tutustumassa ensimmäistä kertaa ja oli semmoinen futuristinen meininki. Tuommoinen kauppa, missä ei ole henkilökuntaa ollenkaan. Tämä oli siis vähän samantyyppinen kuin se, mistä Ali kertoi sitä esimerkkiä,
että kaikki hoituisi mukaan tekoälyn avulla, mutta sitten siellä olikin Intiassa. Niin se oli joku. En nyt muista, oliko se Walmart vai mikä joku jenkkiläinen liike, mutta siellä ajatuksena oli siis se, että pystyy vaan menemään kauppaan sisään ja latomaan ostoksia koriin ja kävelemään pihalle kaupasta ja sitten kaikki nämä mukaan lähteneet ostokset velotetaan kortilta automaattisesti, mutta sitten selvisi, että siellä onkin lukuisia valvontakameroita ja tekoälyn sijasta siellä on intialaiset tutkimassa niitä tallenteita ja ynnäämässä yhteen niitä eri ostoksia. Mä kävin Lahdessa tämmöisessä vastaavassa liikkeessä ja siellä ensinnäkin mentiin kortilla sisään, kortille ladattiin saldoa ja sitten siellä oli tämmöisiä automaatteja, eli lasien takana ne kaikki tuotteet ja sieltä piti tilata sitten, että minkä tuotteen ottaa, niin oliko täällä samanlainen käytössä vai miten se Fast Shopissa toimii tuo? Tonnekin siis mennään kortilla sisään, se on virtuaalikortti, mikä pitää hakea noiden verkkosivuilta, sitten puhelimen Bluetoothilla pääsee sitten semmoisen skannerin kautta sisään, ovi aukeaa. Siellä ei ole lasien takana tuotteet, vaan ne on ihan hyllyissä kaikkialla. Ja miten se tietää, että mitä kaikkea sä oot sieltä hakenut? Siellä on just tämä kameravalvontasysteemi. Okay. Ja ilmeisesti tekoälyn eikä intialaisten pyörittämä. Aivan. Siis tuollahan käytännössä voi suoraan työtää taskuun ne tavarat, mitä tarvitset, jos se kerran näin on. Kyllä. Siis yllättävän laaja valikoima siellä oli. Siellä oli muun muassa pyykinpesuainetta, tiskiharjoja, kissanhiekkaa. Mitä sattuu yöllä tarvitsemaan? Just näin. Tässähän on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että tuo on ainut Mikkelissä vuorokauden ympäri auki oleva liike Pitkäjärven Apsio remontissa ja näinpä varmaan yökukkujille oikein tervetulleita uutisia nämä, että siellä konkurssi on vältetty. Joo, eikä edes niin kuin Mikkeli-alueella, mutta tässähän on myös samaan aikaan laitettu kiinni noin Pertunmaan, eli Kuortin ja Juvan ABC:den yöaukiolot. Eli ainoa paikka varmaan 80 kilometrin säteellä. Pitää lähteä Jari-Pekkaan Joroisiin ennen kuin on seuraava 247-kauppa. Kyllä. Ja voisi kuvitella, että varmasti on menekki aika lailla noussut tuossa ABC:n mentyä kiinni Pitkäjärvelle. Tämäkään ei ole maksettu mainos, mutta yllätyin kyllä positiivisesti noista hinnoista, että ei ollut mitään ärkioskitasoa, vaan ihan niin kuin normi kaupan hinnoissa. Ainakin oma hattu nousee kyllä päästä. Ei varmasti ole helppoa pyörittää tämmöistä itsenäistä ruokakauppaa noiden Lidlin ja ennen kaikkea K- ja S-ryhmien puristuksessa. Mikkeli Männä viikolla. Siinä vaiheessa, kun Gotham City oli muuttunut paheiden pesäksi ja synnin mekaksi, niin Batman otti oikeuden omiin käsiinsä ja alkoi jakaa sitä kaupungin konnille. Vähän samanlaista hahmoa tarvittaisiin välillä Suomessakin oikeuslaitoksen avuksi. Tässä tuorein paikallinen esimerkki liittyy Hellprintin rikosvyyhtiin, jossa oikeudenkäynti siirtyy hamaan tulevaisuuteen, sillä haasteita ei ole saatu toimitettua virolaisille syytetyille. Nyt on siis Etelä-Savon käräjäoikeus perunut tähän rikosoikeudenkäyntiin liittyvän valmisteluistunnon. Se piti olla 6. lokakuuta, mutta 2 näistä syytetyistä ei siis ole saatu kiinni haastemiesten toimesta. Tiedätkö muuten, mikä se Batman on viroksi? En tiedä. Nakhir-mies, joten virolaiselle Nakhir-miesille olisi nyt sitten tarvetta. Kyllä. Joo. Nämä törkeät talousrikossyytteet, mistä tämä Kopla on syytetty, niin näähän vanhenee 10 vuodessa. Että jos 10 vuotta onnistuu lain pitkää kouraa piilottelemaan, niin sitten pääsee kuin koira veräjästä ja liekö tämä tavoitteena tällä kaksikolla. Hellprintillähän on pitkä historia, jos ei jollekin kuulijalle tuttu firma, niin aikakauslehti Paino aloitti toimintansa Rokkalassa jo 70-luvun lopulla ja parhaimmillaan siellä oli 350 henkilöä töissä suurin piirtein. Painoalaan liittyvien muutosten vuoksi joutui yhtiö ongelmiin ja lopulta sitten konkurssiin. Yksi semmoinen hauska pieni yksityiskohta tästä surullisesta kohtalosta on se, että kun Hellprint-yhtiö sitten konkurssiin joutui vuonna 2020, niin sitä ennen kiinteistön omistus oli siirretty semmoiselle firmalle kuin Remirant Oy. Ei siis Ramirent Oy, vaan Remirant Oy. Semi legit. Kyllä. Mutta siinä on siis taustalla nämä virolaiset. Virolaiset sen osti ja tarkoituksella sitten ajoivat konkurssiin, mutta ennen sitä kuitenkin vielä pumppasivat sieltä ulos kaiken mahdollisen pääoman ja siirsivät ne näille Remiranteille sun muille omille firmoilleen tonne Suomenlahden eteläpuolelle.
7,9 miljoonaa euroa oli rikoshyöty tai rikoksen kokonaishyöty, mitä tuosta oli arvioitu esitutkinnassa. Ja ympäristön turmelemisestakin oli Itä-Suomen poliisilaitoksella tutkimukset käynnissä tähän samaan asiakokonaisuuteen liittyen. Ja vilkaisin, että myöskin perusmuotoiset ympäristöturmeleminen ynnä muut vanhentuvat 10 vuoden kuluttua teosta. Mutta tässähän taisi olla törkeästä kyse, jos en nyt ihan väärin ymmärtänyt. Mutta semmoista. Toisin sanoen miljoonat käärittiin taskuun ja sen jälkeen lähdettiin eka Viroon ja veikkaa, että nyt ollaan sitten jossain Bahamalla tai jossain muualla. Miksi itselle tuli myös Bahama mieleen ekan? En tiedä. Tuommoisella summallahan saa jo useammankin kultaisen passin. Kyllä. Vaikka sitten Bahamalla niin aika pitkät tovit voi jossakin luksusresortissa viettää aikaa haastemiestä karussa. Jos tulee tuommoisia vastaavia keksittyjä nimiä niin kuin Remirant Oy tuolla jossakin yrityskaupoilla vastaan, niin saattaa rahat liueta jonnekin vieraille markkinoille. Mitäs veikkaat, tavoitetaanko kaverit ennen vuotta 2030? Veikkaan, että ei. Jos ei vuodessa, niin miksi sitten 5? Kyllä nyt yleensä näissä jutuissa taidetaan ne asianomaiset saada kiinni, vaikka jonkin aikaa olisi karku teillä ollut, mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Kukas tässä on maksajana, kun rahat on menetetty? Ainakin Helprintin velkojat varmaan menettävät sitten saatavansa ja kyllä taitaa Mikkelin kaupungillekin jäädä luu käteen ton rakennuksen kanssa. Että. Mä muistan joskus, kun oltiin tuolla Viron puolella ja taisi itse olla silloin 17-vuotias ja yksi kaveri oli sitten 19 ja meillä oli yksi, olisiko ollut 15-vuotias kaverikin siinä ja jostain me käytiin sitten ostamassa muutama lonkero ja kalja ilman, että meillä oli kaljat kädessä. Käveltiin keskellä katua Pärnuussa ja siinä sitten meidät poliisi pysäyttää ja minulta ne ensin kysyi papereita. Mä sanoin, että mä otan toisen kaverin kaksoisveli ja kun hänellä oli sitten passi mukana, niin ne uskoi, että minäkin olen 19. mutta tämä nuorempi kaveri sitten Maijan kyytiin, siellä hänet puhallutettiin ja oli siis maistanut jostakin meidän juomasta. Ei ollut mitenkään humalassa kukaan meistä. Hän puhalsi siellä 0,24 poliisin mittariin ja hänelle annettiin tämmöinen lappu, että et saa nyt tässä sakkoa, mutta sun pitää soittaa tähän numeroon tähän päivämäärään mennessä. Saat sitten sieltä tietää sen sakon määrän. No siinä sitten päätettiin yhteistuumia, että ei varmaan tämmöisiin numeroihin soiteta ja ei siitä tainnut mitään järkiseuraamuksia ikinä tullut. Eli myöskään tässä tapauksessa se lain pitkä koura ei yltänyt tänne Suomeen asti. En ole itsekään kyllä tuossa tilanteessa lähtenyt soittelemaan, että mihinkäs nämä rahat halutaan. Me oltiin kavereiden kanssa taas aikanaan semmoisella maata pitkin Euroopan reissulla ja oltiin siinä vaiheessa Riikassa vasta alkupäässä matkaa ja skeittaamassa siellä jossain päin kaupungin keskustaa ja kaikilla oli siinä yksi olutpullo mukana spotilla. Ja julkijuopotteluhan on siellä päin tyystin kielletty ja poliisiauto ajaa siihen paikan päälle. Minä lähden fiksuna poikana karkuun siitä, jätän oluen siihen, mutta 2 seuralaistani pyrkivät ottamaan ne oluet mukaan ja lähteä sitten vasta liikenteeseen, mutta heti kun oli pojilla bisset kädessä, niin sitten poliisi laittoi vilkut päälle, että nyt seis siihen ja pojille sakot. 2 vaihtoehtoa. Voitte lähteä tuonne asemalle selvittämään tätä asiaa. Tässä menee monta tuntia ja en tiedä paljonko joudutte maksamaan, tai sitten voitte maksaa noin 40 € meille käteisenä tässä näin, niin sakko on sillä hoidettu. Pääsemme donitsi ostamaan. Kyllä. Mutta virolaisille terveisiä, maksakaa ne velat. Jep. Viikon köpsää. Rikollisissa merkeissä jaetaan nyt myös viikon köpsää. En tiedä, onko kyseessä ihan paikallinen kaveri, mutta aika vahva veikkaus on, että siitä olisi kyse. Nimittäin 33-vuotias mies sai vuoden ja 2 kuukauden tuomion useista rikoksista, joihin hän syyllistyi pääasiassa Mikkelissä vuoden 2023 aikana, mutta minkälaisia tapauksia tässä Tommi on ollut kyseessä? Koko ruokalista pitää sisällään ryöstön, 2 varkautta, lievän maksuvälinepetoksen ja lukuisia pahoinpitelyjä, mutta ehkä huvittavin osa tätä vyyhtiä on nämä murtojen kohteet. Nimittäin kaikista maailman kohteista paikaksi valikoitui 2 eri viadiaa Mikkelistä. En tiedä, onko tullut joltain kaverilta vinkki, että nyt on aika kuuma saalis tuolla luvassa vai mikä? Just kävi ostaa 40 sentillä sieltä. Ja näin, että siinä oli eessä rouva, joka osti 50 € kiikkutuolin. Nyt on isot rahat kassassa. Joo, siis kaikista maailman potentiaalisista kohteista niin kaveri valitsee 2 eri viadiaa.
Niin ensinnäkin se, että Viadiassa tehdään tälleen hyvän tekeväisyytenä niitä asioita ja pyritään keräämään rahaa hyvää tarkoitukseen. Ja sitten se, että ihan oikeasti kuin typerä varas pitää olla, niin tästä syystä lähtee viikon köpsää tälle kaiffarille. Mutta sekä siis Savilahden että Vuorikadun Viadian tiloihin mentiin ulko-oven lasi rikkomalla ja saaliiksi pienehkö summa rahaa. Vuosisadan keikat. Kyllä. Ocean's 11. Silloin ne laaserit. Jep. Ai. Ocean's 14 on ehkä tässä menossa. Niin, joku tällainen. Mutta joo, ei tässä nyt kaikki sinänsä, että myöskin uhrin vaimo joutui välillä myös pahoinpitelyn uhriksi, mutta myös sitten hän oli myös rikoskumppani, kun muun muassa tuomitun miehen anoppia sitten ryöstettiin. Mainioita kohteita kyllä kaverille valikoitunut. Se, mikä tuosta Viadian keisistä tekee vielä oikein harmittavan, niin aiheutuneet vahingot olivat huomattavasti anastettuja rahasummia suuremmat. Onhan se nyt ymmärrettävää, että jos ikkunat sieltä säreetään ja sitten saadaan 2,40 € kassasta massia, niin kyllä siinä pikkasen harmittaa myöskin Viadia puolesta. Joo, ja sitten joku Adidaksen tuulitakki vielä siitä päälle. Sellaista. Joo. No tästä hölmöilystä palkinnoksi vuosi, 2 kuukautta ehdotonta vankeutta ja viikon köpsä. Joo, tästä tulee vähän mieleen se, oliko se Dinon ryöstäjä, joka oli nukahtanut sinne sohvalle ottelemaan poliiseja. Sanotaan, että sen luokan varkaita täällä, että ei ole Batmanille tarvetta Mikkelissä. Viikon papukaija-merkki. Grand Theft Auto 6-peliä on tässä hyvä tovio saatu odotella ja toisen pelisarjan 6-osa on tullut pihalle tässä hiljattain, nimittäin Battlefield. Se on semmoinen vanha kunnon räiskintäpeli. Ei niin kuin GTA semmoinen rikollinen räiskintäpeli, vaan tuommoinen sotilaallinen räiskintäpeli. Ja sekös meille tämän Savo Defense Clusterin sopii. Mutta miksi me puhumme Battlefield 6? No nimenomaan Savo Defense Clusteriin liittyvää uutista kuultiin tällä viikolla. Silent Steel Oy täältä Mikkelistä on nimittäin useamman tuotteen osalta kyseisen pelin ja sotasimulaattorin tavaran toimittajana niin sanotusti. Kyllä. Pelissähän jengiä laitetaan pinoon ihan oikealla kalustolla ja Silent Steeliltä on 3 tuotetta päässyt mukaan tappovälineeksi tähän räiskintäpeliin. Löytyy 1 äänenvaimennin, 1 suujarru ja 1 liekin sammutin. Mikä on suujarru? Piti ihan vähän googlettaa asiaa, koska ei ollut myöskään itselle mitään hajua. Ja 145 € näyttää maksava tuommoinen Silent Steel Muzzle Brake suujarru. Ja jotenkin tämä rekylin vaimentamiseen ilmeisesti liittyy. Mutta joo, kova homma. Veikkaan, että ei ole ihan hirveän monta mikkeliläistuotetta ennen tämmöisissä kansainvälisissä videopeleissä näkynyt. Joo, ei tule ainakaan äkkiseltään kovin montaa mieleen. En tiedä, onko edes My Summer Car-pelissä, jossa suomalaista mielenmaisemaa on kuvattu aika laajalti, niin onko siinäkään mitään mikkeliläistä panostusta. Se täytyy sanoa tuossa, kun sanotaan, että tappovälineitä, niin äänenvaimeni, suujarru ja liekinsammutin ei kyllä ketään tapa, että siinä mielessä. Tekee siitä tappamista huomaamattomampaa ja helpompaa. No se on totta. Nämä on siis puolustusvälineitä, ei hyökkäys. Pelin kehittäjä ei ole kuitenkaan ollut yhteydessä suomalaisyritykseen, eli voisiko tässä olla sitten lisensseihin liittyvää oikeudenkäyntiä luvassa? Kyllä kannattaa, ainakin jos mitään noista Yhdysvalloissa pidettävistä oikeushommista on ymmärtänyt, niin sieltä voi aika monta 10 miljoonaa saada, jos sattuu oikea lakimies niin. Sitä haastetta ajamaan. Better Call Saul voi tässä kohtaa sanoa ja kannattaa kyllä varmaan vähän selvitellä, nimittäin ei minkään firman tuotteita saa silleen vaan käytellä peleissä ilman lupia. Näin ainakin itse uskoisin. Joo, tämähän tuli niin sanotusti puskista myös tälle Silent Steel-yritykselle. Peli julkaistiin tuossa viikko sitten 10. lokakuuta ja ällistyneitä ja iloisia oltiin siellä puolella, eikä niinkään vihaisia tai rahanhimoisia. Nämä ei ole myöskään ihan missä tahansa roolissa Battlefieldissä. Ne on nimittäin pelaajan saatavilla varsin siellä loppupäässä peliä, kun on päästy pitkälle ja päästään ihan niin kuin parhaiten kamppeiden pariin. Niin siinä vaiheessa sitten laitetaan mikkeliläistä kalustoa sinne kiväärin nokkaan. Että grindata kannattaa, jotta pääsee mikkeliläisvarusteisiin käsiksi. Vaikka täällä hyvin paljon vastustetaan kaiken näköistä sotaa ja Tommi nyt vastustaa kaiken näköistä tappamistakin hyvin ankarasti, niin
Sanotaan näin, että onhan se nyt silti hienoa, että joku paikallinen firma saa noin suurta näkyvyyttä, pääsee tällaiseen valtavaan peliin mukaan ja sitä kautta ehkä tuotteiden vienti vaikka tuonne Amerikan markkinoille tuosta entisestään lisääntyy, niin siinä mielessä hyviä uutisia tänne ja Savo Defense Clusterille jälleen yksi sulka hattuun. Ja helppo tästä viikon papukajamerkkiä lähetellä tuonne mikkeliläisen Silent Steelin suuntaan. Näistä lisensseistä puheen ollen, niin pakko mainita tämmöinen legendaarinen jalkapallopeli kuin International Superstar Soccer Pro 98. Kyllä. Ai. Eka fudispeli, mitä itse pelasin. Sama, Pleikkari ykkösellä. Kyllä. Mutta tämä oli siis kova siitä, että tässä ei ollut FIFA-lisenssiä. Eli niin kuin pelinumerot oli oikein, pelaajien ulkonäöt oikein ja muuta, mutta sitten nimet oli vähän sinne päin. Kyllä, Ronald oli Brasilia kädessä ihan pitelemättä kyseisessä pelissä. Numerolla 9 mentiin. Kyllä. Mutta siis aivan älyttömän kova peli. Niin oli. Vähän tuli hangattua sitä silloin pikkupoikana. Siis sama. Legendaarinen Englannin maalivahti David Seaman oli Simon. Joo, ja David Beckham oli Buckham. No tietysti. Roberto Carloksen nimi oli vaan R. Carls. R. Carls. Se oli vaan ohjatettu pois. Mutta joo, lisenssiä voi kiertää tälläkin tavalla. Kyllä. Mutta jos Silent Steelin tuotteita kerran bäfässä on, niin kannattaa ehkä laittaa viestiä, että tai laskua menemään ihan millä suoraan. luvilla. Mikkeli Seu viikonloppu. Viikonloppu se tulla tupsahtaa ihan näillä näppäimillä. Totuttuun tapaan täällä podissahan vilkastaa, että minkä näköistä menoa olisi Mikkeliseudulla tarjota, ja Tommihan voi sieltä napata ensimmäisen tiskiin. Nostetaanpas väliin Mikkelin teatteria ja Saranit ja Sardiinit uutuusesitys on tänään jo kello 1 ensimmäistä kertaa ja toista kertaa sitten kello 7 illalla. Tämmöinen uusi farssi, jota esittelytekstin mukaan nimetään myös kaikkien farssien äidiksi. Enempää en osaa sanoa, mutta katsomalla kaikki varmasti selviää. Jatketaan teatteriohjelmalla siellä Mikkelin teatterissa Tatu ja Patu syömään. Tänä viikonloppuna lauantaina kello 13 alkaen sellaista settiä tarjolla sekä aikuisille että lapsille sopivaa teatteria. No sitten Nukketeatteriakin on luvassa, nimittäin Pääkirjaston Mikkeli-salissa lauantaina kello 10.30 on Tiitiäisen Aakkoset -niminen Nukketeatteriesitys. Ei maksa mitään, ikäsuositus 2-7V, eli perheen pienimmille. Piipsapossukin tuossa aiemmin mainittiin Jyrin, pikkuveljensä Jyrin lisäksi, ja Piipsapossu ja kikattava Kakkiainen on lauantaina kello 14 Mikaelissa yhteisesiintymisen tiimoilta. No muistutellaan tähän väliin noista meidän urheiluspektaakkeleista, nimittäin Jukurithan kohtaa tänään illalla Pelikanssin jo Lahdessa, mutta huomenna sitten samat joukkueet pelaa toisinpäin Mikkelissä. Kello 17.00 lauantaina siis Jukurit vastaan Pelikans Kalevan kankaalla. Ja MP:n kohtalon ottelu sunnuntaina Olssia vastaan. Jos MP pelaa tasan tai voittaa, niin se tarkoittaa suoraa nousua ylemmälle sarjatasolle Ykkösliigaan. Ja jos näin ei käy, niin sitten on vielä karsintaottelut luvassa, josta on mahdollista nousu varmistaa, mutta kyllähän se nyt varmistetaan jo sunnuntaina. Tämä siis kello 15 Urskissa. Kyllä, sieltä löydätte podcastin molemmat jäsenet ja varmasti monen muunkin mikkeliläisen. Ja kyllä tässä nyt voisi kannustaa kaikkia mikkeliläisiä lähtemään sinne paikan päälle. Jos et ole koskaan Urskissa käynyt futista katsomassa, niin nyt olisi aika mainio sauma siihen. Isoa peliä tulossa. Kyllä. Sitten vähän erilaista menovinkkiä. Huomenna lauantaina kello 15 alkaen Tattoo Walk-in, eli leimaa nahkaa. Joo, mä en oikein tykkää näistä väkisin, kaikki on kuulimpaa englanniksi. Tatuointi ilman ajanvarausta. Niin. Kyllä. Voi sen noinkin ilmaista. Mutta ei kuulosta ollenkaan niin coolilta kuin Tattoo Walk-in Vol 8. Mutta siis huomenna lauantaina kello 15 alkaen voit ilman ajanvarausta vedellä mustetta nahkaasi Afterbarin suunnalla. Täysin suomalaisittain nimetty hiidenkierros polkujuoksutapahtuma on myös nyt viikonloppuna ja lauantaina kello 9 aamusta alkaen Neitvuorella. Siellä matkoina naisten ja miesten sarjassa 27,5 kilometriä, 15 ja 8 kilometriä ja lasten sarjassa 4 kilometrin matka. Urheilulaji siis, jossa juostaan tai patikoidaan poluilla. Juoksua, mutta maastossa, näin kai voisi sanoa. Ja
hiidenkierros.fi, sieltä kautta voi ilmoittautua mukaan. Toissa viikonloppuna olin syvästi pettynyt, kun päädyin vahingossa Vilhelmiin ja siellä olikin Dingo soittamassa. Dingo on siis bändi, minkä olen nähnyt useimmiten vuonna 2025 ja tämän myötä olen itkenyt monena iltana itseni uneen, mutta nyt tänä viikonloppuna Vilhelmistä löytyy Ares ja Ares taisi olla loppuun myyty jo, eli sit voi niiltä trokareilta tai pimeiltä markkinoilta bilettejä koittaa hommata. Viime tuotantokaudella meillä kävi vieraana Santtu Paananen elokuvakerho Kino 2001 ja vähän meidän tutkan ohi meni ehkä viime viikonloppuna, mutta silloin siis alkoi tämän syksyn kausi ja nyt on siis toinen näytös luvassa sunnuntaina. Ei Akira Kurosawa, vaan Kiyoshi Kurosawan elokuva Cloud. 2 tuntia 4 minuuttia ja kuten aina, niin nämä sunnuntaisin kello 1 tuolla Kinolinnassa. Ujostelematta vaan pelimannia kohti lauantaina kello 20. Siellä on nimittäin erotiikka-bingo ainakin Facebookin tietojen mukaan ja paljon kaikkia kivaa lainausmerkeissä palkintoina. Semmoista lauantai-illan viettoa siellä. Mikkeli Seu viikonloppu. Siinäpä tämän viikon loppuiset ja tämän viikkoiset 500 podcastit ja menovinkit. Ensi viikolla jatketaan taas tuttuun tapaan. Ihan normisti perjantaina. Pistäkää viestiä meille Instassa, WhatsAppissa tai vaikkapa sähköpostin välityksellä. Kaikki nuo yhteystiedot löydät tuolta jakson kuvauksesta. Ihan normimalliin. Pidemmittä puheitta, hyvää viikonloppua ja palataanpa ensi viikolla asiaan. Juuri näin. Kiitoksia ja moi moi. Kiitti moi.